näissä asuntovaunuissahan on yleensä näiden USB-reikien kanssa niin kuin loputon pula. Mä laitoin nyt tänne makuosastolle, niin laitoin tähän reunaan kaksi USB-paikkaa lisää ja tähän toiseen reunaan. Eli tuon molempien sänkyjen päällä niin on kaksi reikää USB-tä, vaan saat sen hyllyllä ladattua. Näin. Ja sit kun tällä poraa, niin tämän lautasen nostaa vaan tähän ylös ja tuossa poraa siihen reiä, niin ne roskat tulee tähän suoraan tähän lautaseen eteen, ne on pitkänsä sänkyä, niin onnistuu aika hyvin. Ihan pikkusen tippuu muutama murunen tuohon, mutta aika vähän. Seuraavaksi tarvii laittaa vaunussa sähköt vähäksi aikaa poikki. Mä sen katkaistua ton johdon tuolta, mikä menee lampulle. Muuten se rupeaa riiskumaan, jos mä toi poikki saadaan. Niin muuten se, mä painan sen pihreällä poikki, se riiskahtaa. Niin mä katkaisen sähköt siksi aikaa tuosta vaunusta, niin mä saan sen nätisti poikki, ettei pala sulake mistään. Eli ensin laitetaan tuolta pikavirtasuojasta. Laitetaan sähkö poikki, se räpsähti ton verran. Se laitetaan toi, onko se tunturikytki vai mikä ton nappulan nimi on. Käännetään siitä, niin nyt sammuu. Niin nyt on sähköt sen aikaa poikki. Nyt mä saan ton johdon laittaa tuolta katki, niin se ei pääse riskahtamaan mihinkään suuntaan. Sitten laitetaan tää johto täältä poikki. Jostain sopivasta kohdasta, mistä se parhaaksi näkee, että laittaa sen poikki, niin mä vedän sen nyt tuosta poikki. Nyt on tuolla erikseen. Nyt mä laitan sähköt takaisin päälle. En yhtään kyllä muista, kuinka päin nää on tehty. Eli näin päin se on. Jos se olisi miinus edessä, jos se olisi niin väärinpäin. Eli täällä on laitettu tänne siniseen johtoon laitettu miinus ja sitten tähän ruskeeseen johtoon on laitettu plussa. Taas pääsi paljon pienemmällä vaivalla, kun hiersin vaan tämän tästä irti kokonaan tämän systeemin. Tämän näin otin tuosta irti. Neljällä ruuvilla kiinni ja nyt on tilaa työstä. Äsken aikani siihen koitin taistella sen kanssa, koitin sitä aikani saada siitä niinku laitettua, mutta ei kerta kaikkiaan, ei myös hermot vaan mennyt kun ahtaassa paikassa koitin. Tuon ottaa pois, niin nyt on tilaa. Saa kaikki laittaa hyvin takaisin. Jatkaa. Joo, mä laitoin nyt sokerinpalalla tosiaankin kiinni ja ihan sen takia tein ne kytken sokerinpalat, jos kumminkin tää USB-reikä menee joku hajalle tietysti toimikka, niin se saa tosta otettua tosi irti. Ensin mun piti laittaa tonne lampun sisällä tehdä se kytkentä, mutta mä ajattelin, että on parempi tehdä näin, ettei tarvitse taas kaikkia purkaa. Mä purin nimittäin ton pois tosta, että oli helpompi tehdä. Nyt ne on kumminkin tiukasti kiinni eikä irtoile sieltä ja sit laitan kun saan ton paikallensa niin tuolta yläkannakkeen ja sen meinaan laittaa sit vielä tuolta tuonne laittaa kiinni. Jos tarvii niin vedän ton sokerinpalan vie tonne. Sillä laitan ne johdot ei saisi kauheasti jäädä heilumaan tonne kun koko ajan kun vaunu liikkuu ja tääkin liikkuu vielä paljon tää vaunu niin ne menee poikki kun siellä koe heiluu. Siinä on nyt toiselle puolelle sit laitettu tää. USB-pistoke. Ruuvata se vielä tänne paikalle. Tämä laitoinkin toisen puolen mä laitoin sokerinpaloilla. Sokerinpalo tein kytkennä ja tälle puolelle mä tein ihan laitan apikoilla sen jatkoliittymille. Mä en jaksanut tuota ruveta pois kiskomaan. Kun mä tiesin jo kuinka sen saat sieltä laitettua, niin tarvitsen repiä tuota toista puolta auki. Nyt on molemmilla puolella. Kyllä taas kelpaa latailla. Voisin nyt vielä sen verran selittää tästä asiasta, että tässä on USB-reikiä kaksi kappaletta. Nämä on 2,1 amperia per reikä ja tässä pitäisi tulla molemmista 2,1 amperia ja 5 volttia. Ja sitten tätä sulaketta nyt ei välttämättä
tarvi, mutta mä oon laittanut tuohon sulakkeen tulevaan väliin tällä, että en mä mitään rassiaa, mitä siellä laittanut. Ja olen harannuttanut sen valojohdosta. Tänne valolle tulee johdot ja ne nyt ei ole kovin paksut. Mä luulin, että ne on paksummat, mä luulin, että ne on 1,5-4, mutta ei ne ole niin paksuja. Mutta ei ne tarvitse ollakaan, kun tänne on vaihdettu kaikki sitten taas noin ledit, eli ennen halogeenilamput, niin on laitettu ledit niiden tilalle. Ja halogeenit vei 20 wattia ja noin vei muistaakseni 10 wattia nämä ylimmäiset. Niin se virrankulutus on kuitenkin niin paljon pienempi noilla ledeillä, että nämä kyllä kestää nämä. Tekee mitä tahansa, niin kyllä se on aina. Aina tämä on ihan täystavara tämä vaunu. Se on taas sama juttu. Nyt se ruvetaan tekemään juttua.